Ensimmäinen adventti. Violetti on tärkeä väri. Tiesittekö, että kauan sitten violettia saivat käyttää ainoastaan kuninkaat? Joulun alla violetti auttaa meitä valmistautumaan joulun salaisuuteen. Jotakin suurta on tapahtumassa, kun kirkossa käytetään violettia väriä. Jouluna me odotamme suurta kuningasta. Tämä kuningas ei olekaan kuten muut kuninkaat. Hän on lapsi. Joulu on ihmeellinen salaisuus. Joskus salaisuutta on vaikea ymmärtää, tai sen ohi voi kulkea sitä huomaamatta. Tähän aikaan monella on kova kiire, eivätkä he ehdi pysähtyä tai huomata salaisuuksia. Joulun toinen väri on vihreä. Kuusi on vihreä ympäri vuoden silloinkin, kun muut puut pudottavat lehteensä. Kuusen vihreä väri on ilon ja elämän merkki. On suuren juhlan aika. Toinen adventti. Maria ja Joosef ovat matkalla Betlehemiin kirjautumaan veroluetteloon. Maria odottaa lasta. Lapsi on juuri syntymäisillään. On hyvin hankala kävellä, kun vauva on tulossa. Välillä Maria ei jaksanut kävellä. Silloin hän ratsasti aasilla. Maria ja Joosef ovat huolissaan. Entä jos lapsi syntyy matkan aikana? Betlehemin kaupungin muurit ovat kiinni, eivätkä Maria ja Joosef löydä majapaikkaa. Kaikki majatalot ovat täynnä. Lopulta Maria ja Joosef löytävät majapaikan tallista kaupungin portin ulkopuolelta. Kolmas adventti. Joukko paimenia on niityllä vartioimassa lammaslaumaansa. Heillä on nuotio lämmittämässä. Paimenet yrittävät pysyä hereillä, jotta sudet eivät pääse sieppaamaan lampaita. Äkkiä taivaalla näkyy kirkas valo. Paimenet pelästyvät suunnattomasti. He kuulevat äänen. Älkää pelätkö. Enkelit sanovat usein niin, koska ihmiset saattavat pelästyä heitä. Enkelit alkoivat laulaa paimenille. Älkää pelätkö, me tuomme teille ilosanoman. Lapsi on syntynyt. Menkää kiireesti Betlehemiin katsomaan lasta, joka muuttaa kaiken. Neljäs adventti. Neljäntenä adventtina tapaamme tietäjät.
kaukaa tulleet viisaat miehet. He ovat kolme kuningasta, jotka tiesivät paljon tähdistä. Eräänä yönä he näkivät tähden, jota ei löytynyt yhdeltäkään heidän tähtikartoistaan. Tähti ei pysynyt paikoillaan. Viisaat miehet, tietäjät, päättivät seurata tähteä sinne, minne se heidät johdattaisi. He tunsivat vanhat kirjoitukset ja aavistivat tähden kertovan uuden ajan alkamisesta, kuninkaan syntymisestä. Tietäjät seurasivat tähteä aina Betlehemiin saakka. Matka oli kuitenkin pitkä, ja he tulivat sinne vasta lapsen synnyttyä. Me muistamme tietäjiä loppiaisena, 6. tammikuuta. Katsokaa, olemme päässeet joulun salaisuuteen. Kaikki on muuttunut. Violetti väri vaihtui valkoiseksi, riemun ja juhlan väriksi. On syntynyt lapsi, jota olemme odottaneet. Kaikki olivat hämmästyneitä. Kaikkein hämmästynein taisi kuitenkin olla vanha aasi, joka tuli aamulla ruokakaukalelleen ja löysikin heinien keskeltä pienen vauvan. Aasin ruokakaukalo, Seimi, olikin muuttunut vauvan vuoteeksi.